meikitön video. Tälläkin kello on jotain ehkä varttia 12 aamulla. Ja mä oon varastossa, koska on sossapalavereita ja muuta sisään, niin mä tulin tänne nukkumaan varastoon. Joten sen takia tämän ihana meikitön naama, uninen ja turvannut naama. Mä oon oikein puoliunessa, mutta tää ei ollut se videon aiheena, vai se, että mä ajattelin aloittaa tämän blogijutun, tehdä videoita, mutta on aivan vitun hirveetä aloittaa näitä. Joten tää on helvetti se ensimmäinen video, koska mä vihaan aloittaa. Että nyt mä aloitan volkaamisen tai aloitan videon tekee siis voi vittu, että mun pää räjähtää niistä. Mutta mä ajattelin vaan, että päässä yli aloittaa. Tässä se on. Älkää kattokaa kaikki muut videot, koska tässä on moni asia mennyt vikaa. Meikitön naama. Hirveä tukkaava jossain nutturalla. Haatetuskin on vaaleanharmaat. Kohta pitäisi mennä kouluun. Ihana palaveri tulossa sinne, jee. Mutta toivon mukaan pitäisi jatkaa tuossa koulussa, missä mä olen. Ja 1 vuosi sais 9 tehtyä. Tai sitten mä menen tuonne Hämeenlinnäiskoulu sanoo viedään. Mut joo. Jos on jotain videopostausideoita, mulla on kyllä iso lista jo, että koska mä aloitan oikeastaan tänä viikonloppuna on tuossa My Day, koska mä oon Pälkäneellä. Kotona mä saan tehtyä siellä paljon videoita, niin tulee, olisiko nyt perjantaina tulee My Day tänä perjantaina, joten odotan innoa, mutta jos on jo valmiina jotain ideoita, niin kommentoikaa alas. Älkää viekö tilata, mutta jos haluatte, niin tilatkaa kanava tuolta alhaalta. Tykäkkää tai ei, miten haluatte. Kommentoikaa. Videopostausideoita saa tehdä tai ehdottaa. Mutta perjantaina My Day innoissani